Filosofian maisteri Sari Alajoki on tehnyt Kalajoen hiekkasärkkien 100-vuotisjuhlan kunniaksi hiekkasärkkien historiikin, joka on äskettäin valmistunut. Maisteri Alajoki, mitä siinä historiikissa on? No siinä on oikeastaan koko hiekkasärkkien tarina, tai ei nyt ihan tietenkään koko tarina, mutta aika pitkältä sieltä satojen vuosien takaa ihan nykypäiviin saakka. Eli luotiin semmoinen katsaus sen matkailualueen menneisyyteen. Löytyykö sieltä jotain uutta ja ennen kuulumatonta? No varmaan löytyi siinä mielessä, että eihän tätä historiaa ollut aikaisemmin sen kummemmin tutkittu. Et tietysti joitakin asioita on ollut enemmän esillä kuin jotain toisia, mutta tämmöistä niin kuin yhtenäistä katsausta ei ole koskaan aikaisemmin tehty. Mistä sitä on saatavissa? Onko se kirjana vai miten se leviää? No se historiikki on tällä hetkellä sähköisenä versiona olemassa. Et me luotiin tämän tapahtuman yhteydessä tämmöiset www-sivut, eli www.hiekkasarkat100.fi. Ja tämä historiikki on sieltä ladattavissa sitten ihan kenelle tahansa, kuka haluaa sitä käydä siellä lukemassa. Et siellä on sekä tämmöinen videomateriaaliversio, eli tämmöinen audiovisuaalinen aikamatka, että sitten tämmöinen kirjoitettu versio. Minkälaista Kalajoen hiekkasärkillä oli 100 vuotta sitten? No varmasti vähän hiljaisempaa elämää kuin tänä päivänä kesäaikaan. Että pikkuhiljaahan siellä ehkä ensimmäisenä kuitenkin paikalliset alkoi liikkumaan. Et se oli tämmöinen erikoinen paikka luonnonolosuhteiltaan. Et siellä oli hiekkaa ja merta, hiekkaa silmän kantamattomia monia kilometrejä hiekkarantaa. Et siellä nämä paikalliset ihmiset alkoi retkeillä. No mihinkäs aikaan se sijoittuu tämä Hilman hotelli, johon nousi sitten hiekkasärkille? No Hilman hotellihan rakennettiin sinne 1931, eli se aloitti silloin kesällä toimintansa. Ja se ei ollut ihan ensimmäinen matkailuyritys, vaan siellä on sitä ennen toiminut jo tämmöinen pieni Kärjän suvun pitämä kioski. Se on ollut siinä samoilla kohdin, mutta vähän alempana siinä Tuomipakkain ja Herrainpakkain välissä. Eli se on ollut ihan tämmöinen pieni yksinkertainen lautarakennusmaalattiainen, jossa oli aukeava, siis yksi seinän osa aukesi niin kuin myyntitiskiksi ja sieltä myytiin sitten paikallista lähiruokaa, munkkeipossuja ja limonaatia. Ja sitten tästä Hilman hotellistakin puhuttiin jotain. No sitä mä en tietenkään osaa sanoa. Siellähän esitettiin jopa, että se Hilman hotelli pitäisi rakentaa uudelleen samalle paikalle samannäköiseksi. Et se ei tietenkään ole hirveän yksinkertainen asia. Siellä tulee vastaan monenlaisia nykypäivän sääntöjä ja rajoituksia ynnä muuta. Mutta toki jos tämmöinen tahtotila yleisemmin saataisiin aikaiseksi, niin miksipä ei. Mutta ehkä se vaatisi kuitenkin jonkun yrittäjän, että mun on vaikea uskoa, että esimerkiksi Kalajoen kaupunki sitä lähtisi toteuttamaan. Että varmaan vaatisi yrittäjä, joka lähtisi sitä viemään sitten eteenpäin ja toimimaan myöskin yrittäjänä siinä. Mutta että olisihan se valtavan hieno asia, jos me saataisiin se Hilman hotelli takaisin. Hilmaa me ei valitettavasti saada, koska Hilmahan oli tämmöinen legendaarinen asiakaspalvelun mestari. Ainakin kaikki tarinat hänestä niin kertoo, että toki sitten Hilman hotelli ei olisi mitään ilman tämmöistä hengetärtöä.